niin, nyt on yllätyksestä vähän selvitty. Rupeeko jännittää taas uudestaan? No, ei mitään ihan kauheasti. Se on varmaan tossa kohtuullinen. Jippikai jee! Jee! Yeah. Ihan helvetin hienoa. Huhhuh. Sä olet vapaa. Hei! Onneksi olkoon lamppu. Huhhuh, kiitos. Eka laskuvarihyppy. Ihan saatana hienoa. Timo, mitkä fiilikset? Ihan saatana hienoa. Aika lujaa se tuli. Mie tiedä. Koglesit saattaa pois. Joo.